Jukka Peltola, kovan taistelun jälkeen Kärpät parempi 2-3 jatkoerässä. Millainen tällä matsi sun mielestä oli? No, vähän kaksijakoinen. Aloitettiin ihan hyvin, mutta sitten toka erä ei ollut niin hyvä. Että kolmas erä oli todella hyvä. Päästiin tasoihin ja ansaittiin kyllä ihan täysin tasoitus, mutta ei saatu tänään sitten viimeistä sisään. Niin, emme montaa paikkaa Kärpille kyllä tänään annettu, mutta silti onnistu ottelu voittamaan, että pienet on marginaalit näissä peleissä. Marginaalit on pienet, joo, niinhän se on ja niin se on ollut koko ajan. Ei me toisaalta mitään muuta halutakaan, huomenna on hieno paikka edessä. Niin, millaisia nämä Game 7 on pelaajille, kun pelataan ensin 6 kovaa ottelua ja sitten lopuviimeisen on se yksi ottelu, mikä vaan merkitsee? No ihan loistava paikka, kyllä niin kuin odotan todella innolla huomista, että mennään kääntämään se voitto meille sieltä. Itseluottamus huokuu ihan selvästi läpi, että kyllä niin kuin tässä sarjassa pitkässä juoksussa niin ollaan oltu enemmän pelin päällä, niin onko tässä taas legendaarinen Tappara slogan, että selkäranka taipuu, mutta ei katkee? No, ei katkee todellakaan kyllä tällä porukalla. Että varmasti hoidetaan huomenna, mulla ei ole mitään syytä epäillä sitä. Että meillä on todella hyviä pelejä alla ja huomenna pikkusen lisätään vielä huolellisuutta, niin se on siinä. Tässä alle vuorokaus aika kiekko putoo taas jäähän, niin miten tästä raavitaan tarvittavat energiat huomiselle? No kyllä tässä syödään tietysti tankataan hyvin, mutta kyllähän se on sitä henkistä latautumista vaan. Ja niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin huomenna on niin hieno peli edessä, että kyllä lataus löytyy varmasti. Kiitos oikein tsemppiä huomisen henkien taistoon. Kiitos.